No niin, Mikki, tuu tänne. Ai siihenkö pitäis landaa? Missä joo, joo, mä oon tässä vuoreen rinteellä. Tuut vaan tätä ylä. Tuut silleen kokkaat alalta ylös. No niin, Mikki. Mä oon väärälle vuorelta. Sä pystyt siihen. Ländää johonkin. Vuorelta. No. No niin. No. Oh no, mun pitää tulla kyytiin. No. Kiitti. Sä jyräät mut. Ota väärä puoli. No. Mä asun puuhu. Mä asun puuhu. Missä oot? On hyvä. No niin, let's go. Ei tää hirveen hyvä, että me ollaan. Et sä pääse eteenpäin. En, mut tukiti. mä yritän tulla kyytiin, mutta mun tyyppi on autisti. Yritän tulla kyytiin hyppää tätä päin. Yritän tulla kyytiin. Mä valun vuorta alas. Tässä ei riitä tehot. Hurri, tuu hakee meidät jollain. Tuu. Tuut auttaa, me yritetään saada teidän lentokone takaisin liikenteeseen. Se on hyvä, kun mä en näe yhtään teidän pelaamista, mutta voin kertoa, että on varmaan ammattilaiset paikalla siellä. No. Me ollaan vuoren keskellä tällaisen luksorikkaan. Sä valut sinne vasemmalle, hyvä. Paitsi että sinä on vähän enemmän puita. Hurri, tuo kirves ja moottorisaha. Päästään sitten tästä liikkeelle. Tuu hakkaa nää puut. Vois luulla, että se hurri pärjää sillä moottorisahalla, niin sitä kirvestä. No mä voin ottaa kirvellä. No niin, sieltä tulee hurri. No niin, autappas meitä, otappa vauhtia sieltä vuoren ylältä ja ajappa perseeseen. Niin, kyllä otti ton ruskimäpiin. Me on... Mä oon tulessa. Eikä olla. Okei, nyt se räjähtää. Hurri, kai sä toit nelipaikkasen auto. No niin. No, mennäänpä. Yes. No. Mennä. Nyt me ollaan kyllä niin jumissa, että... Mut ei laivaa jätetä. Mulla on seinua. Mä en pysty, mut Mikki, me ei jätetä laivaa. Joo, Mikki, älä jätä sitä laivaa, mä lähden. Heippa hurjata kyllä. Oletteko te ylpeitä musta muuten? Mitä, Kimi? Kukaan ei oo ylpeä musta vai? Okay. Ollaan ylpeitä. Mä pääsin ekaan hakupaikkaan. Niin mäkin pääsin. 4 keskiarvolla. Kimi, mäkin pääsin ekaan hakupaikkaan. Oi juma. Hei, hurri. Mä oon ylpeä susta. Noniin, hyvä. Ystävät. Samiksi. Keng. Ystävät. Noniin. Mistä sä tulit? Tuolla noin oli lentokenttä. Okei. Okay. Oi! Otaks me näin lautoa se kisa? Ei, kun tulla toisi. Ai, otaks me se kisa nytte? No. Millä auto autolla me otetaan? Mutta ei kahto se auto, mä se annan nimi. No hyvä, niin, äläpä nyt kato... Älä kato samaan aikaan, kun mä ajetan, Jesus. Tää se mikki. Ai se uusi dominaattori. Joku bugi. Ei, kun joku bugi se... Mä en tiedä, onko se toi oo tos. Mä kadotin sinne tos. Samalta. Mä en tiedä, onko se toi Bravado Ratloaderi. Vai mikä se on? Mä painoin kaasua! Jos et huomaa, niin se auto lähti pois siitä, koska... Hyvä, kun nousin saman tien päätä. Ei kun mä tultiin vaan autosta ulos, sit mä istuin sen kuskin paikalle eka. Niin mä panin kaasua, niin tuo autosta oli semmonen pistooli. Ja mä oon tuunnemassa tätä autoa, millä mä otan tossa kisa. Saanko kysyä, että mistä me lähemme, mikä on niinku se reikki? Älä laita luodin kestäviä renkaita. En. Sen takia mä ostin tää uuden. Älä sano, että ostiks mä... Fuck. Ostin. Puhkiamat tot renka, niinkö? Fuck! Vanhasta tottumuksesta. Niin! No, myyvään tää auto ja ostetaan uus. Nyt mä menen tunnen tää auto ja toivon, että mä en laita luodin kestäviä renkaita. Missä noin sais irti nää katteet parhaiten? Takaa kun lukku lähtekö perruttavaa seinää ja ovekko tönä astaa. Laitahan ovet okay. Auki, niin meikä vetää seitä tästä puolta. Hurjottaa toista puolta. Oho, väärä. Ei tää vielä pitäis mennä lujaa. Kiitti. Luja. Sitten mies nyt. Scania jää siihen. Ota vähän mennä lintsi. Noni, sitten nokka, miten se saada? Sitten sivusta päätös on paras kai. Oho. Missä sit? Joo, hipaas vaan vähäs. Ja mikä ei no niin. Meidän vieressä oleva auto on tosi harvinainen. Vitsi, tää auto on hieno. No niin, hei, teidän pitää ajaa tästä täysiä ja osu tohon ramppiin. Ei pysty. Pysty. Käydä hurri osa. Jaa...
Aa, hurja osu. Seinä tuli vasta. Näköjään. No niin, kanin vuoro. Paineita. Voi vitun siviilikki. Oo, lintassa. Hei, sä pääsit. Hei. Väärälle puu. Mä jää syömään tähän näin, niin Kani, sä voit puhkoa ne mun renkaat ja sä voit otettaa vaikka muggerin, niin katsotaan mitä se tekee. Kani, soitit sä sen muggerin? Mä tiedän mikä sillä on, mut se... Just soitin. No tossa on muggeri. Hei, minne sä muggeri meet? Muggeri menee. Hän ottaa lentokoneen. Hurri, varo! Tai älä. Älä varo, Hurri, anna se ajaa sun päälle. Silloin lähti. Mistä toi löytyy? Hyvä, että no rengas riipus alle. Kani, teistä et sun muggeri on kuollu? Joo, Lamari jotain yritti soittaa, mutta en vasta. Joo, jos se on niinku NCS, niin eikö se on niinku... No copyright sound, joo. Oh, crazy song, eikö vaan intro? Ai mun korvat! Jorissa, kiitos! Anteeksi. Ei ollut tarkoitus. Tämä on tämä Kimin korvaraiskaustuokio. Kiitti. Nyt mä rauhoitan. Tämä oli ihan kiva, että nyt pelaa aika. Joo, nyt voit mennä vittu. Haluatko lähtenyt pois? Mennä pelaa Vespuccio vielä. Niin. Oi. Kanjanto turpaa. Kosu. No. Kyllä tulee maniklitsi real life. Okei, no niin. Tähän maniklitsi, tähän te tarvitte kaksi kaveria, yksi joka tulee teidän mukaan tänne pankkiin, kun me ryöstetään se tonesta, on siellä autossa venaamassa, kun mä ajetaan ulos. Niin joo, kanttelee vähän parempi auto kuin lada. Niin joo. Tää, se auto mitä te tarvitte tähän glitchiin, niin pitää olla semmonen nopea kyttiä karkuun ajamiseen. Ja jos te kusette tässä glitchissä kerran, niin joudutte vankilaan. Nyt on homman nimi se, että kaikki ei ehkä selviä tästä matkasta. Varsinkaan jos heittää stikipunnoja. Kaikki ei selviä tästä matkasta. Ja jos et selviä, niin sä oot paska. Mätämuna. Okei, joo, mutta voit sen selittää. Eikö voit sen nyt selittää, mitä me tehdään? Ai niin, mun piti selittää, mä unohdin selittää. Noni, me lähdetään ihan renkaita. Ai, mitä? Mitä? No niin. Sä helvettiä kystää. Oota, mä soitan pois ne. Älä ammu. Joo, Heti kun se kuolee, heti kun se kuolee, niin kisa alkaa. Uus yritys. Mikki, onna tänne. Noni, rauhoittukaa nyt. Rauhoittu. Noni. Mä en mun hiltiä. No niin, elikkä me lähdetään tästä näin. Moi. Me lähdetään tästä näin ilman renkaita tonne päin. Ja tuolla tonne me mennään mapin toiselle puolelle. Mennään mapin toiselle puolelle, missä on Los Santos missä on Los Santos Customi. Ja sen jälkeen kun me ollaan siellä, kuka on ekana, niin saa palkinnon. Palkintoa ei paljasteta ennen kuin ollaan siellä. Me katson BJ. Ehkä. Ja niinku Ben & Jerry jäätelö. Ei saa ampua, ei saa räjäyttää. Pelkkää ajamista. Niin, pelkkää ajamista. Ja medikki on paikalla koko matka. Kaks näköjään. Niin. Joo. Kaks medikki on paikalla. Mut joo, me lähdetään niinku tästä näin tonne noin ja sit mennään. Okei. Okay. No niin, kaikki omiin autoihin. No niin, valmiina. Nyt on kaikki. Kimi vasta. No niin. Lähetään ykkösellä. Lähetään ykkösellä. Kuka kaikki lähti go. No niin, tästä tulee kiva. No! Upuri. Mä tapoin miehen. Mä tapoin miehen. Upuri. Mä tapoin miehen. Sä oot sen jälkeen kyllä mennyt. Väärä suunta. Mene Hurri. Tää on kunnon törmälauti. Joo. Tää on kossu, kun se saa ajokortti. Ei, kyllä mä tähän paremmin osaa ajaa. Niin, jos mäkin ajan tätä paremmin. Oi saakeli! En mä saa käännettyä mun autoa. Opettan. No se just olin kääntämässä autoa, niin Kani tuli. Ei kun mun perä asui tohon kaiken. Kiitti Kimi! Ei kiitti Kimi! No, taas katos vantit. No niin, nyt päästään suoralle Kani.
Ja mä menen vastaan tulijoiden kaa... Mä vastaan tulijoiden kaistalla. Kani. Kurri saa botun. Niin. Mene. Mitä helvettiä? Oo! Miten sä saat kiinni? En mä tiiä. Mä oon kevyt. No niin kyllä oot. Tää ärsyttää, kun tää pitää tästä tiksakkiin tässä vaan kertaa mennä suoraan. Niin. Käänny. Ei tiedä kiinni mihin sä lähtee. Tänne sä et voi kyllä kääntyä silleen kovin helpostikaan. Jos... Ei, tää just vaihto mun eteen, näit säkani. Se just vaihto kaistaa niinku viimeisellä sekunnilla, että se meni tosta liittymästä ulos hurri. Et no ei liikenne sen. Se ei käyttänyt edes vilkkua. Mun tavoite on, että mä en oo viimeinen, ja mä oon tässä kaninkaan taistunut. Mä oon muuten ikävä toi hidas kulma, tai mutka tossa. Mä menen. Oh, kivi. Mä oon nyt messin läpi. Ajako Kimi pöpelikki? Pöpelikki tuki ihan kolmosen ulkopuolella osa. Okei. Nuuu! Hei hei hei. Ei, me auta pois, me auta pois! Tää on tätä nesterallia. Mä en oo häviimässä Kossulle. Mä en oo häviimässä. Kanille. Mä en vissiinkaan, kun mä pyörähin. Tavoite, että Kossu pääsee top 5. Niin, tavoite on se. Eiks sä pyynä maaliin vai? Mennään vaan kaikki loppuun asti maaliin. Hurri voitti. No mä tarvitsin tymmyri, mä olin vastaavalla kaistalla, mut jäi vielä takaskin päin vähän. Nuuu! No! Sama kun ollaan tässä no! Näin. Nuu, no, meni meni! Otaanko tää venäläistä rulettiin? Okay. Maali! Mikä tuuppasi autosta ulos, niin selvittää. Oliks mä tää briefaa? Tää sit se just näin. Joo, kaikki vaan autosta ulos. No niin hyvä, ollaan tällä. Ei, kaikki autoi sisään. Shut the fuck. Okei. Nyt se ampuu yks kerralla meni päin. No niin. Niin tää silleen, loppuräjähdys olikin siinä. Jaa joo.